Terve, terve, terve. Sielu terveessä ruumiissa. Hyvänen aika, mulla on paita päällä ja housut jalassa. Mitä nyt tapahtuu? Miksi mä en ole tässä puolinakuuna kameran edessä? No mulla on kylmä. Perhana ei aloita talossa vielä lämmitystä ja ulkona on lumipeite. Ja mä olen vuosia tässä pukeutunut sillä, että mulla on vaan pikkuhousut jalassa ja villasukat. Et kun tätä ruvetaan lämmittää, niin täällä on talvellakin 25 astetta lämmintä ja kesällä 30. Tää on hieno tunne, kun voi pitää vaatteita päällä. Mutta patteri on kylmä. Joo. Ja vihdoinkin olen ottanut itteni niskasta kiinni ja rupeen laihduttamaan. Olen yrittänyt vähentää syömistä, mutta ei se mitään ole vaikuttanut asiaan. Nyt reilu viikko sitten jätin maidon ja leivän pois. Kyllä se ainakin pitemmän päälle tuntuu, sillä mä join litran maitoa päivässä. Ja leivästä tuli liikaa hiilihydraatteja. Mutta mennäksemme tähän pääotsakkeeseen minä musiikkimaailmassa. Niin hajanaisia muistikuvia esitän nyt. Se oli 50-luvun loppua, kun vuokraemännän tyttäret, jotka oli vähän isompia, niin soitti vinyyliltä Harri Belafonten Banaanilastaajien laulun. Ja pikku aivon korvissa se oli ihana kappale. Eo, eo, taidadidam, badadadam. Joo. Sitten elävää musiikkia. Ensi kerran kuulin tuolla Poltianon yhteiskoulun juhla- tai voimistelusalissa. Mä olin ensimmäisellä luokalla oppikoulussa, kun tokaluokkalaiset järjestivät, sanottiinko sitä nyt konvaksi vai mikä se oli se, rapajaiset tai joku, jossa... No se, mutta siellä oli esiintymässä Rauli Badingin Somerjoki. Nouseva tähti. Mä en siitä muista muuta kuin, että mies näytti kamalan rumalta. Mutta sen mä muistan, kun siellä poikien pukuhuoneessa sain ensi kerran maistaa Alkon tuotetta. Tuima ryyppy Vinettoa. Joo. Paddingin tuotantoa olen alkanut arvostaa nyt vasta aikuisena, silloin upeita ballaadeja. Ja täällä Sarpatissa muuten Rauli Padding asusteli jossain vaiheessa. Ja täällä edelleen asustelee hänen silloinen tyttöystävänsä, semmoinen pieni kokoinen entinen kirjastonhoitaja, ihana ihminen. Joo, siinä sitten 70-luvun alkupuolella aloin veikkaamaan vakioveikkausta. Ja mulla oli semmoinen ihmeellinen varmuus, että minä tulen voittamaan täysosuman. Valmiiksi hain jo yhdestä musiikkiliikkeestä stereoiden esittelyä. Ajattelin nimittäin ostaa voittorahoilla stereot itselleni. Ja kuinka ollakaan, sain vakiossa täysosuman. Mä en muista, oliko sillä vielä 12 kohdata vai 13. Kyllä se kukokin mulla tallella on. Ja kävi niin huonosti, että se oli niin sanottu asiantuntijarivi ja päävoitto oli kaikkien aikojen pienin kai siihen mennessä, että semmoinen 300-400 markkaa. Mutta Hämeenlinnan huutokauppalaitoksella sitten huusi itselleni ensimmäinen stereoni Hobbyhallin stereomasterit. Ja muistan vielä ensimmäiset levyt, jotka ostin. Ensimmäinen levy oli nimittäin Gary Glitter.
Tämä mieshän jäi vanhana kiinni lapsiin sekaantumisesta. Mutta juu, Gary Glitter, sillä oli kaksi rumpaliakin. Ja semmoinen kappale kuin Happy Birthday, niin se on aika jyskettä. Siinä 70-luvun puolivälissä Hämeen kaaressa Hämeenlinnassa oli Juise esiintymässä. Mä muistan, miten hän siellä lauloi, että elämässä pitää olla runkkua. Ja punkkua me juotiin kaverin kanssa semmoisesta pienestä maljasta, jossa luki paras poika 73. Minut oli nimittäin juuri palkittu Hämeenlinnan Tarmon parhaana poikaurheilijana ja siitä kelpasi sitten matkalla Hämeenkaareen ottaa hörppyä. 80-luvun alussa kävin kolme kertaa Helsingissä kavereiden kanssa konsertissa Santanaa kuuntelemassa ja Johnny Winteriä. Black Sabbathia. Sieltä mä huusin, kun oli hiljainen hetki, että soittakaa se Paranoid! Ja soittihan ne. Siinä 80-luvun alussa mulle tuli semmoinen vinyylimania. CD-soittimet oli tullut markkinoille ja mulla oli kaksi kaveria, joilla oli paljon vinyylejä. He myivät vinyylinsä pois ja kuvitteli, että ne tulee CD-nä sitten kaikki ja kuuluu paremmin mukamas. Sain halvalla pääosa mun levyistäni, niin tähän on pari tuhatta vissiin, niin on sitä 80-luvun alusta. Eli ne rupeaa olemaan kulttikamaa. Siis kun se mun ensimmäinen levyt, mikä mä siis ostin, pitikö mun siitä sanoa jotain, niin oli Gary Glitter oli ensimmäinen, mutta sitten mä ostin Jura Heepin tuplaliven mustakantinen 71 vuodelta. Tämä yli 40 vuotta vanha levy on edelleen yksi helmi tuolla hyllyssäni. Easy Living-kappale tuli laajalti tunnetuksi, mutta heillä on se upeita pitkäkestoisia kappaleita. Sitten mä ostin kolmantena sitten semmoisen niin kuin reggae-levyn. Joo, reggaetä kuuntelin Lontoossa hämyisessä kapakassa, jossa oli tuntuu, että on pelkästään mustaihoisia ihmisiä ja siellä oli vielä valokin pois. Mutta siellä oli niin sankka marihuana ja hassiksen savu, että rupesi oikein yskityttää. Joo. Sitten se oli kai 80-luvun alla. 80-lukua kuitenkin oli jo, kun tuli Moskovasta junalla. Mä olin niin saatanan kännissä, että mua ei saatu hereille, jos siinä jotain valtion rajalla jotain tullijuttuja oli. Hyvä, kun saivat mut sitten Hämeenlinnassa hereille. Mulla jäi noin kaikki ostokset ja tavarat sinne junanvaunuun, mutta hyvä kaveri toimitti niistä jälkeenpäin mulle, muun muassa Leninin pään, semmoisen metallisen. Mutta siinä änkyräkäännissä sitten poistutua niin junasta, niin kävelin kaupungin läpi ja sieltä Hämeenlinnan poikalyseolta kuului jotain mökää, niin menin sinne, niin eikö siellä ollut Eppu Normaali esiintymässä? Jätkät pokos siellä ilman paitaa, hiki lensi. Joo. 79 vuonna vein silloisen tulevan tyttöystäväni ensi treffeille Hällöpyörä-nimiseen ravintolaan, jossa esiintyi Jukka Tolonen. Arvostettu kitaristi, joka nykyään soittelee vaan virsiä.
Sillähän oli hurjat systeemit. Puukottiko se jotain ja huumeongelmia, mutta Jeesus pelasti. Joo, 80-luvun alussa Hämeenlinnassa Kaupparissa, eli Kauni hotellissa, oli Wigwam-mies Jimmy Pembroke esiintymässä. Jostain syystä hämeenlinnalaiset ei ollut sitä kiinnostuneita. Minä olin silloisen tyttöystäväni kanssa siinä sitten kaksin tanssimassa ja Pembroke soitti meille pianoa. Joo, ja sitten, niin se oli muuten 79, joo. No, oltiin jo tämän yhden tytön kanssa siellä ravintola Härkätiessä. Äitini oli tarjoilemassa ja toi, tai me päästiin ohi jonon keittiön kautta, kun oli suhteita äiti, juu, mutta se oli Vesa-Matti Loiri esiintymässä. Niin. Mutta sitten, kun meni naimisiin 89, niin sen jälkeen ei ole käynyt missään elävää musiikkia kuuntelemassa. Ja hetkinen, 5 vuotta sitten oli tuolla Nokialla yhdessä kapakassa tuo Isokynä Lindholm ja siinä tuli tuo sen verran tuoppia, että ostin sitten siltä roudarilta fanipaidan, Isokynän fanipaidan, joka katosi Ahveniston mielisairaalassa vahingossa, laitoin laitospesulan bussiin ja se meni sitä menoa sitten jonnekin. Ja joo, mutta Isokynä on hieno mies ja mä hänelle sitten sanoin, että soita se pieniä hentootea ja kyllähän se sieltä tuli sitten, grande finale. Siinä kun autoi roudaria sitten auton perään viemään näitä vähäisiä laitteita, niin sanoin Davelle, että kuule Dave, levytä se väliaikainen, kun ei toi karjalainen kuitenkaan rohkene sitä tehdä. Siis tämä, että väliaikaista kaikki on vain. Tämä elomme riemu ja raskaus, taradipparadaippa.